Okei, aloitetaan kolmas viikko paastoa, tai toka viikko paastoa. Ensimmäinen, kun me tehtiin, niin me oltu sillä paastomassa. Se on totta. Ei, ei Niin, se oli eka päivä taro se, on pre se oli eka päivä taro totta. Tota, tähän alkuun pitää käydä katsoa, onko tullut kommentteja. Ja sinne on tullut yksi. Wow. Se, on, se, on, parannusta edelliseen kertaan. Eikö niin? Se on melkein 100 prosenttia nollastykkä Se on, se on. Kedä, Eli kedä siellä oli? Siellä on IikkaRova Rova oh, 2227. Eli Mashalla veljet, erinomais, erinomaisia videoita ja hyvää jutustelua. Alla palkinkoon teitä tästä. Se on just näin. Pitää jutustella, kuin kun ei voi ruokaa mutustella. <laughs> hyvä, hyvä riimi. Tämä oli hyvä. Lisää tällaisia, jos on jotain ehdotuksia, niin vielä ehtii. Me ehkä tehdään kaksi tai yksi episode. Ehkä me tehdään? Ensi viikolla saat uh, mä lähen, joo, mä lähden, joo, toinen päivä tiistaina. Ja sitten me, me, eks me tulla maanantain Eftarille. Mutta niin. sitten me voidaan joko tehdä niin, että me tavataan sunnuntain, kuvataan silloin ja sitten maanantain. No, katsotaan. Joo, katsotaan. No, Joo, joo. No katsotaan tämän show'n jälkeen, että milloin ehitään. Uh, joo. Tänään mä ajattelin, että voitaisiin puhua sellaisesta asiasta, että milloin tietää, että milloin kannattaa tarkistella omaa toimintaa. Miten sä tiedät, toisin sanoen, miten sä tiedät, että sä oot väärässä tai miten sä tiedät, että sä oot oikeassa tai miten sä tiedät, että milloin sun pitää tehdä muutosta tai peliliikettä. Niin kuin yleisesti ottaen vai etenkin Ramadaniin liittyen? Yleisesti. Mm. Ei pelkästään Ramadaniin. Mutta mut sillä tavalla, niin että miten sä tiedät... No meillä on aina se konsepti, että pitäisi tehdä tauba, eli pyytää anteeksi tai... Ei, ei anteeksi, vaan ei, palata. palata. Se on, se on nimenomaan Joo. palaamista. Se on Jumalan luoksi palaamista. Mun mielestä tosi hyvä mittari tuohon on se, että milloin susta, Tuntuu. Milloin sun sielusta, sun, sun oma tunto alkaa niin herätellä sua tai soimaan, että hei, nyt on hetki, pysähtyy tai nyt sä oot menossa väärään suuntaan. Koska tosi monesti meillä on kuitenkin se oma moraalikompassi. Se on sitten eri asia tai hieman vaarallisempi tilanne, että on ajautunut jo niin syvään päätyyn, että ei enää näe niitä virheitä, mitä tekee. Mutta kuitenkin aika monel, monelle meistä on sen verran hyvä kompassi, että vaikka me ei haluttaisi myöntää sitä itsellemme, niin me kyllä tiedetään, kun me ollaan ajautumassa väärään. Ja mun mielestä se totuudenmukaisuus meidän oman itsemme kanssa on tosi tärkeä siinä vaiheessa. Koska se mitä me tehdään monesti on, että me annetaan itsemme elää valheessa annetaan itsemme elää sellaisessa tietynlaisessa pilvilinnassa tai, tai, tai sitten me my myös luodaan täytettä meidän elämiin, joka saa meidät unohtaa. Minkä takia ihmiset, äsken me just editoitiin videoita ja siinä Sheikh Abdelaziz puhuu riivästä selän takana puhumisessa. Minkä takia me puhutaan muista ihmisistä? Se on monesti sen takia, koska me halutaan unohtaa meidän omat virheet, meidän omat shortcomings, ongelmat, iänne, iänne. Mutta jos me pystytään jotenkin kuuntelemaan sitä meidän sisäistä ääntä ja ole totuudenmukaisia, ole, ole vilpittömiä. Toi on mun mielestä. Vilpittömyys itses kanssa on, tosi tärkeä reitti ole vilpitön Allahin kanssa. Joo, ja sitten se on myös painful. Se on kivuliasta katsoa sisäänpäin, koska sä et tiedä, mitä sieltä voi tulla. Sieltä voi tulla jotain ikäviä asioita. Joo versus, että katsoo muiden virheitä ja nauraa niille jopa. Ja tämä kulttuuri ylipäätänsä, että me katsotaan realitya, mi mi miksi se toimii niin hyvin. Tää on, en mä tiedä, onko tämä joku teoria, mutta mitä, mihin mä oon tullut, että, et you feel good about yourself, että et, et sentään mä niinku <coughs> Kyllä, ja, ja sitten se, on, se myös turrut, ja saasut unohtaa sun omasta realiteetista. Mm. Joo, se voi, se voi, olla sellaista, että okei, sä näet, että ihmisillä menee huonommin kuin sulla. Kyllä se on yksi, mutta mun ehkä vielä laajemmin se on sitä, että sä unohdat, oli se sitten hyvässä tai pahassa, katsot sä sitten Kardashianit, jotka on miljonääreitä, ihan ketä vain 90 day fiance. Just näin. Se, siellä <laughs> voi olla ongelmia tai sit voi yeah. olla jotain semmoisia ökyrikkaita, jotka asuvat jotain, mitä emme tiedä. Do ha my, bling. Ha Do my bling, housewives, whatever mm. mitä noit nyt onkaan, niin se saa sun unohtaa sen sun oman predicamentin, sen sun oman realiteetin ja myöskin se saa tai se auttaa sua ikään kuin mm, mikä se on myöhästyttää sitä... Procrastination. S, niin, procrastination is the damnation of the nation. Jos näet, että sä myöhästytät ja viivästytät... Torkutat. S, niin, torkutat niin kuin siihen sarviin käsiksi käymistä. Ja, ja sitä, sitä se auttaa, niin kuin kaiken maailman sosiaalinen media ja, ja, ja kaikki se höttö, mm. mitä tässä nykyyhteiskunnassa on, niin se mun mielestä, mä huomaan sen itekin, että jos mä kulutan liikaa jotain turhanpäivästä, niin se saa mut laiskemmaksi. Mm. Laiskemmaksi Koranin resitaation suhteen. Tiedätkö, että sä haluat tehdä murajaa, haluaa kerrata ää, ulkoa opittua tai, tai oppii tai muistaa Jumalaa, tehdä jotain hyödyllistä perheen kanssa, myös pariskunnan kanssa. Se, monesti sen huomaat, että jos sä oot vain passiivinen mm. sun puolisonkaan ja te töllötätte jotain tai äh, niinku kuuntelette jotain turhan päivästä, niin ei se myös tee hyvää sille suhteelle. Kyllä. Pidemmän kyllä. päälle, jos se, on, jos se on sellaista jatkuvaa mm -hmm. ja, ja sellaista ihan niin kuin roskaruoka ei, jatkuvasti ei no. ole hyväksi. Joo, ja sitten se on sellaista tietynlaista olla tosi mukava itsensä kanssa, niin kuin vaarallisen mukava. Mm -hmm. Ja mukavuudella tässä ehkä tarkoitetaan sitä, että just, että sä oot mukava itseskaa, kun sä et, hmm, mä en tiedä mihin mä meen tänkaan, mutta silleen, että sä syöt niin kuin, huonoja asioita. Tiedätkö, mukavuuden halu, halu, niin se on mukavampaa olla katsomatta sisäänpäin, että mun pitäisi tehdä asialle jotain tai mun pitäisi missä mun pitäisi parantaa. Niin ja tosiaan se kuitenkin mun mielestä elämässä on se, että aika monesti ne, jotka saavuttaa tai auttaa sua saavuttamaan sen seuraavan tason ja sen ikään kuin korkeamman tason, niin ne ei ole kovin mukavia. tiedät mm. Tiedätkö, jos sä haluat paremman kropan, niin sun pitää syödä sellaisia safkoja, jotka ei, ei niinku maistu yhtä hyvältä kuin se, että sä menet kotkottiin hakea mm. vähän halal chicken. Yeah. Tiedätkö, sponsored by. Yeah. Ja, sitten, tai, tai, se, että et, et sä haluat vaikka niin kuin tietylle hengelliselle tasolle, niin eihän se niin kuin, se voi, sit, sit kun sä niin kuin maistat sen makeuden, ihan niin kuin mm. uskossakin, tiedätkö? niin kuin alkuun fajeriin herääminen, ei se ole helppoa, ei se ole mukavaa edes välttämättä, mutta sitten jossain vaiheessa alat maistaa sen makeuden, ihan samalla lailla kuin silloin, kun se treenaat tosi kovaa, niin se tuntuu tosi se, pahalta se et voi olla treenaamatta. Jossain vaiheessa. Jossain sitten, vaiheessa. niin, exactly. Mutta varmaan niin kuin toi, ja sitten jos tämä ton tuo niinku tähän päivän aiheeseen ja tämän kuukauden aiheeseen Ramadan, niin, niin sama juttu, nyt me ollaan Ramadanin keskivaiheessa tietyllä mm. tapaa, niin tämä on mun mielestä sellainen aika hyvä hetki, koska monesti me pikkasen laiskistutaan, ollaan, ollaan laitettu tosi paljon efforttia siihen alkuun, ja koska tämä on maraton, niin, niin tässä saattaa tulla semmoisia tietynlaisia väsymyksen oireita, niin meidän pitäisi katsoa, tarkastella, kääntyä sisäänpäin, niin kuin muutenkin semmoisen niin sisäänpäin kääntymisen kuukausi, niin myös tässä vaiheessa, niin kuin oppineet sanovat, että pitäisi tarkastella teon aikomusta ennen kuin sä teet sen teon, silloin kun sä oot tekemässä sitä, ja sitten jälkeenpäin myös. Nyt tarkkailla sitä koko ajan. Niin nyt jos me mietitään Ramadani yhtenä tekona, toki joka, jokainen paastopäivä, jokainen rukous ja Koranin ne on omia tekoja, mutta jos Ramadan on ikään kuin sellainen yksi teko, niin nyt me ollaan keskivaiheessa. Niin hmm. Nyt tässä vaiheessa meidän pitäisi tehdä tietynlainen, toiminnan tilintarkastus, että missä mennään, onko jotain asioita, koska sitähän se on. Ei, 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 ei tämä meidän, meidän uskonnon harjoittaminen ja hengellisyys ja tälleen, niin aika pitkälti samat lainalaisuudet pätee kuin monessa muussa asiassa niin kuin tässä meidän elämässä. Meidän pitää antaa sille aikaa, pyrkiä kehittää itseämme, analysoida tilannetta sen analyysin perusteella, tehdä tiettyjä tweakkejä, onko mä nyt äh, vähentänyt vaikka mun rukousten määrää, onko mä alkanut tietyllä tapaa slippaa, että käyttää enemmän aikaa turhan päiväsyyteen. Joo, tohon, tohon liittyen minulle niin tuli tänään sellainen oivallus, että, että okei mä paastoon, mutta sitten mä niin kuin, kuitenkin, ja paastominen on tosi epämukavaa tietyllä tavalla. Ja sitten kuitenkin hakee jatkuvasti sitä mukavuutta, oli se sitten, että nukkuu tai kuluttaa turhia asioita, pelaa Xboxia tai jotain tällaista. Sitten sit mä olin tänään silleen, että ei tämä pitäisi olla vähän epämukavaa. Et, et, se on tyhmyyttä silleen odottaa asian olevan mukavaa, kun se ei ole mukavaa. Et, et, tiedätkö mitä tarkoitan, että sä pakenet sitä tietyn epämukavuutta sillä toisella asialla. Ja sitten sä oot mm. niin kuitenkin häviöllä. <laughs> Joo. Ja sitten ehkä niin jos käyttää sitä samaa ajattelutapaa, että et siitä alussa epämukavasta asiasta voi tulla jossakin vaiheessa makeetakin makeempaa, mm. jos, jos sitä harjoittaa tarpeeksi hyvin, vähän niin kuin sanoit siitä salilla käymisestä, että when the dopamine hits, niin, niin sit se on niin the best feeling ever mm. so, monelle molelle aktiiviselle urha, urheilijalle, etälleen, niin sama juttu. Mm. niin kuin, palvonnan ja paastoamisen. Tiedätkö? Mulle henkilökohtaisesti monesti paasto, tulee sellainen tosi puhdas niin olo kroppaan, ruumiin ja, ja sitten ja sit myös semmoinen keveä olo ylipäätä, ylipäätänsä. Niin, niin, niin MUN mielestä se on, se on mahdollista. Se on mahdollista. Ja, ja, ja niin kuin Sä sanoit, sitä ei pidä paeta. Mm. Sitä ei pidä paeta. Ja, ja monesti me tehdään tässäkin just siitä niitä pakenemisjuttuja, että okei, anna nyt jotenkin vaan kulutan tämän päivän, että se pääsisi nopeasti syömään. Mm. Niin sitten sit, siitä, siitä tulee oikeastaan silloin, siitä tulee kitumista. Yep. Eikä silloin, jos me embraceataan niin kuin sä sanoit. Se on että... niin selviytymistä, mutta jos sä exactly. niin kohtaat sen asian, niin exactly. sitten se ei, se ei ole niin paha. Yeah, you beat e mm. Mutta meillä ei ole hirveästi aikaa tänään tehdä tätä jaksoa, mutta mm. yksi semmoinen niin jatkoajatus tuohon itsensä pohdiskeluun, tai niin kuin, on, onko mä oikealla tiellä, teenkö mä oikeita asioita, tar pitääkö mun muuttua tuohon, Tuohon niin ajatukseen on sellainen, että jotkut ihmiset, ja, mä tunnen, tunnen ihmisiä, jotka saattaa sitten olla yli, äh, niin kuin, miten sen sanoisi, että ne on yli rankasevia itsensä kohtaan. Hmm. Sillä on parempi sana, Antaa mutta... Se ei sellaisia <laughs> Joo, tai silleen, että okei, joo, sä voit kritisoida itseäsi ja välillä pitääkin, mutta sitten milloin se on terveellistä kritisoida itseään. Milloin se on milloin... terveellisellä tasolla. Just näin. Hmm. Ja sitten mä, no siis mielen, mikä mieli on ja mil... miten se toimii, niin siinä on moni teorioita ja moni, moni tapo ei nähdä sitä, mutta mä näen silleen, että sun niin Pään sisällä on monia ääniä hmm. ja sitten sä valitset aina jonkun, sä valitset jonkun profiilin siitä ja sitten se yksi profiili on sellainen, joka on silleen, että sä et pysty, sä et ole tarpeeksi hyvä hmm. ja kaikki, mitä sä oot tehnyt on vaan väärin, tiedät se, huonosti. Hmm. Niin miten, mi miten niinku ehkä niinku työkalu tai jotenkin, että miten pystyy huomioida äh, tai erottaa, että missä menee se raja? Hmm. Deep -kysymys. Ja sulla on aikaa viisi minuuttia. <laughs> <laughs> Tuo on deep-kysymys. Mun mielestä vähän niin kuin sä sanoit, että meillä on moni eri ääniä sisällä, jotka joskus ehkä kamppaileekin tilasta ja ajasta meidän oman minän kanssa. Niin, niin sit samalla ää, me ollaan ihmisinä myös eri elämäntilanteissa ja Mielentiloissa myös eri tasolla, että me voidaan ikään kuin hyväksyä itseltämme kritiikkiä eri lailla. Niin mun mielestä tuossa tosi tärkeää on jotenkin tasapaino sen kanssa, että sä totuuden mukana itsellesi. Puhuttiin siitä vilpittömyydestä siitä, että sä et pakene muihin asioihin niitä sun sitä sun omaa realiteettia, sitä sun omaa todellisuutta, etkä myöskään tee, tee se suuretul kiämässä on ne kaksi ääjää, belil insanu ala nafsihi basira, että ihminen on, on, näkevä ja ymmärtävä itsestänsä. Walau alkaa ma'adhira. Ja vaikka hän niin kun tekisi itsellensä tekosyitä, että you really know what's up, mm -hmm. even though you're, you know, making these excuses for yourself, niin sä tiedät kyllä, että mitä sä teet. Niin, niin tämän ja sitten toisaalta sen niin kuin armollisuuden, itselle armollisen, uh, armollisena olemisen välillä pitää olla tasapainoa. Mm. Niin, niin eri ihmisillä se voi olla riippuen niiden elämäntilanteista, riippuen niiden mielentiloista, riippuen myös niiden luonteesta. Se pitää olla, mutta jotenkin tämän tasapainon löytäminen on minusta tosi tärkeää. Tasapaino mm. yleensäkin. Meidän... Ja sitten miettiä, että miten musta voi tulla parempi ihminen. Niin. Sitä pitää es... in the Se, mm. Se, niin kuin base. Sen, just näin. itsensä kehittäminen, sen pitäisi olla, ja, ja niin kuin me sanottaisiin, itsensä kehittäminen niin kuin meidän uskonnollisen tradition guidelineen ohjenuorien mukaisesti se on se, koska itsensä kehittäminen se ei välttämättä, niin kuin, se mitä on itsensä kehittäminen yhdelle voi olla toiselle jotain muuta, niin, niin sen tradition sisällä itsensä kehittäminen ja sitten se kattaa kaikki asiat mm -hmm. niin kuin ihan ihmissuhteista, terveyteen, kaikkiin tälle, niin kuin se niin kuin Jumalan palvontaa, rituaalisen palvontaa ja niin edespäin, niin, niin sen pitäisi olla niin kuin sanoisi se base totta mm -hmm. kai, se itsensä kehittäminen mahdollisimman monella osa-alueella tasapainottaen sitä totuudenmukaisuutta ja sitä jotain niin kuin brutal honesty itsensä kanssa ja sitten armollisuutta. Ja tuohon ehkä myös äh, mitä voisi lisätä on silleen, että onko tästä hyötyä? Jos sä ajattelet itsestäsi huonoja asioita, onko siitä oikeasti hyöty, Viekö se sua eteenpäin tai viekö se sua parempaan paikkaan? Tuo on just se, että jos sulla... How useful is it? <laughs> se on just näin. Et, ja se voi olla, itse kritiikki voi ehdottomasti olla hyödyllistä, mutta ei se itsekritiikki itsekritiikin vuoksi ole hyödyllistä, vaan niin kuin sä sanoit, sen pitäisi viedä sua eteenpäin. Mutta sitten jos siitä tulee sellainen negatiivinen voima elämässä, että se vaan aiheuttaa sulle tietynlaista hermostuneisuutta, alakuloisuutta, masentuneisuutta pahimmillaan, niin eihän siinä ole siinä vaiheessa ja mitään. Sä alat epäilee itseäsi. Joo, mm. sulle tulee helposti just semmoista niin kuin imposter Syndrome, äh, valehtelijasyndrooma tai teeskentelijasyndrooma ja, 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 ja sellaista tietynlaista äh, alemmuuden tunnetta, mm. vaikka niin kuin ihan absoluuttisesti joku henkilö saattaa olla tosi lahjakas ja tälleen, niin koska hän on niin kuin, lii, liian kriittinen itteensä kohtaan, niin se aiheuttaa hänelle sellaista äh, negatiivista olotilaa. Jep, ja sitten se on niin kuin tasapainottelu. Itse se tutkiskeleminenkin voi olla jopa vaarallista niin sanotusti tuolta näkökulmalta, että et, jos siihen jää väärällä tavalla kiinni ää, tekemään väär, miettimään vääränlaisia asioita, koska ne on kuitenkin vähän kaksi eri asiaa. Mm, e, mm. Niin kun, kun puhutaan tästä negatiivisen hengen, Kautta, tai mm. äänen kautta, jos tutkii itseään, niin sitten ei välttämättä saa niinku sitä realistista. Että kannattaa myöskin vähän optimistisemmin tutkia itseään ja ni niitä virheitä kuin negatiivisella sävyllä. Joo, ja toi muistuttaa mua siitä, että, että paljon puhutaan siitä, että, että uskon pitäisi olla ikään kuin kahden siiven tasapainottelemista. On niin kuin se Jumalan pelko ja sitten toivo hänen armostaan. Hmm. Mutta sitten toisaalta meillä on myös perimätietoja ja, ja myös Koranissa Jumala sanoi, että mm -hmm. Wa rahmeti wasiat şey. ja armoni niinkun, koskettaa tai ö, on levittäytynyt kaikkialle. Mm -hmm. Kaikki, se niinkun, kattaa kaikki asiat. Niin, niin, että Jumalan armo on kuitenkin se, joka on preponderant, joka ö, menee hänen rangaistuksen ja oikeudenmukaisuuden ja vihan niitä kohtaa, jotka to, epätottelee tai ovat tottelemattomia, niin armo menee kuitenkin sen edelle. Niin, niin, samalla tavalla meidänkin pitäisi olla, pitäisi olla sitä armeliaisuutta ja armollisuutta itsemme kohtaan enemmän kuin sellaista. Ja sen ei ikinä pitäisi olla negatiivis. Mä en haluaisi puhua negatiivisuudesta, ja negatiivista, mutta semmoista niin kuin itsekritiikkiä, ja, ja, ja sellaista tietynlaista brutal honesty niin kuin puhuttiin niin, niin että kaikilla on aikansa ja paikkansa kaikilla, mutta silti sen armollisuuden pitäis pitäisi olla pitäisi olla astetta enemmän tai asteita enemmän just näin. Tietyllä yeah. tapaa. Mut, mut on. Miten sen sanoo niinku sibgatalla wa man ahsanu wa man eli yritetään saada niitä samoja luonteen piirteitä. Miten mm -hmm. tuonne niin kääntää? Mm. Niin kuin pyritään samanlaiseksi, millainen luoja itse on ja sitten luoja on enemmän armollinen. niin Pyritään sitä kautta. Onko tämä oikein sanottu? No, toi konseptina, toi niin kuin jakeen ei, tai niin kuin merkitys ei, ei, ei tule mun mieleen tarkkaan nyt, mutta siis niin kuin toi konseptina on kyllä olemassa se, että me niin kuin esimerkiksi imam Al-Ghazali, hänellä on niin kuin kirja, Rahmatullahi Jumalan kauniista nimistä. Ja sitten hän, puhuu, hän niin kuin puhuu siitä Jumalan ominaisuudesta tai nimestä. Ja sitten myös, että miten me voidaan ottaa osaksi esimerkiksi vaikka rahmään. Tai Karim, mm -hmm. Miten me voidaan olla anteliaita, jaloja ja niin edespäin. Mutta toi on aihe vaikka seuraavalle, seuraavalle podcastille just ehkä, mutta tänään me joudutaan lopettaa tähän. Käykää just kommentoimassa. Olkaa Kiit armeliaita itsellenne. Se so on just näin. No niin, salamu, salamu Se oli hyvä setti.